Moikka, mä oon Iida ja työskentelen Schneiderilla HR-traineenä. No, mä olin tuommoisen 5 vuotta pankkimaailmassa töissä ja oli jo pidempään ollut semmoinen ajatus, että haluaisin siirtyä HR-tehtäviin. Ja sitten bongasin Schneiderin ilmoituksen LinkedInistä ja ajattelin heti, että vau, työtehtävät kuulostaa tosi mielenkiintoisilta plus kansainvälinen iso firma. Ja sit mä vähän kyselin täältä lisätietoja ja alkoi vaikuttaa siltä, että tää olisi ihan täydellinen paikka HR-uran aloittamiseen. Ja mikä parasta, niin toiveisiin on vastattu. Ja lisäksi mä saan työskennellä ihan mahtavan tiimin kanssa. Tällä hetkellä mun vastuualueisiin kuuluu onboarding ja osaamisen kehittämiseen liittyvät tehtävät. Ja toki on myös paljon muita HR:ään liittyviä tehtäviä. Mä arvostan suuresti Schneiderin avointa yrityskulttuuria ja mun mielestä on mahtavaa olla töissä yrityksessä, joka on tosi matala hierarkinen. Ja Schneiderin arvoista mun lemppari on Learn Every Day, eli kehitä itseäsi. Musta on ihana olla töissä yrityksessä, jossa oikeasti panostetaan henkilöstön kehittymiseen. Ja mikä parasta, niin mä saan itse olla auttamassa muita kehittymään. Työajan ulkopuolella mä tykkään urheilla ja nauttia hyvästä ruoasta ja juomasta. Tulevaisuudessa mä haluan jatkaa HR:n parissa ja rakentaa tietäni alan asiantuntijaksi.